Tervehdys Lapista, Ketto 15 tiimiltä ja Keijolta. Olemme lähdössä Jyväskylään isolla porukalla ja toivottavasti mekin näemme. Ja viime vuonna tavattiin Levillä tosi huipputyyppejä paljon ja nyt toivon mukaan tavataan heidät kaikki siellä ja vähintään yhtä monta uutta tyyppiä. Keijokultakin on tulossa. Keijolla vähän huolettaa, että onko siellä Jyskylässä yhtään hyvää saunaa. Kuvia voi laittaa saunoista. Nähdään Jyväskylässä. Moro, lähet sä Jyväskylään? Lähetkö sä Jyväskylään Keijolle kaveriksi? Kerran kun me lähdettiin mun kavereitten kanssa baariin, se oli perjantai, ja me päästiin sinne sisään. Me mietin, että mitä saa tuo tyyppi oikein soittaa. Päätin, että me kävelen tän tanssilattian poikki, ja käyn sanon sille, että laita Hathaway soimaan.